Olen juuri saanut purkkiin uusimman viikon ahdion, joka käsittelee presidentti Donald Trumpia ja sitä, että miten hän aikoo suitsia USA:n keskuspankkia. Tämä on sikäli mielenkiintoista, että 10.5.2024 puhuin osittain tästä samasta aiheesta Yhdysvaltain keskuspankki velkariippuvuudesta ja valtion velasta. Ja tulin siinä maininneeksi myöskin liittyen tähän keskuspankki miesten ja keskuspankkivaikuttajien suuren rahavaltaan sen vaikutukseen. Niin mainitsin siitä, että ne Yhdysvaltain presidentit, jotka ovat historian aikana tavalla tai toisella ryhtyneet haastamaan näiden keskuspankkimiesten valtaa USA:ssa, niin heihin on kohdistunut salamurhahankkeita. Ja viikon ahvion loppupuolella viittasin siihen, että elämän ja kuoleman tilanteissa ollaan nytkin. Siihen on erittäin mielenkiintoista se, mitä 13.7.2024 kesällä joudumme kokemaan. Me olemme nimittäin todistaneet nyt presidentti Donald Trumpin salamurhahankkeen, josta hän onneksi kuitenkin selvisi hengissä, mutta näköjään karmaisevan realistisesti onnistuin puhumaan 10.5., jossa näistä asioista puhuin. Ilmeisesti tässä koko kuviossa on jotakin perää, koska nämä kuviot etenevät juuri tällä alueella aina silloin, kun keskuspankkien ja niiden vallan juuria pyritään horjuttamaan. Ja nythän presidentti Trump ennen salamurhayritystään, mutta jälleen nyt tuoreesti, niin hän on nyt heittänyt presidenttiehdokkaana myöskin sen niin sanotun kamppailuhaasteen siitä, että keskuspankin, The Federal Reservein, valtaa ja toimintaa, niin sitä pitäisi tarkastella ja presidentillistä komentoa lisätä siellä. Siitä tämä viikonahvion otsikon sanamuoto, Trump aikoo suitsia USA:n keskuspankkia. On hyvin mielenkiintoista nyt nähdä, että mitä tässä jatkossa tapahtuu. Totean viikonahvion jaksossa tässä, että Trump on edelleen niin kuin kävelevä maalitaulu käytännössä, koska hän ja hänen kaltaisensa poliitikot ovat suoranainen uhka tälle keskuspankkijohtoiselle järjestelmälle. Toteanpa myös senkin, että tämä asiayhteys kannattaa ymmärtää ylipäänsä, jos maailmanhistorian tapahtumia aikoo pohtia, että mikä merkitys tällä keskuspankkirahavallalla ylipäätään on ollut ja on, sillä se avaa monella tavalla näitä tämän päivän kuvioita hyvin selkeästi, paljon selkeämmällä tavalla kuin jokin toinen näkökulma, jota tietysti niitäkin tähän liittyy. Mutta nyt siis tässä viikonahviossa, jonka nyt olen valmiiksi saanut, ja joka on perjantaina 18.30 Radio Patmoksen aalloilla kuunneltavissa ja sitten myöskin Patmos Plussasta, siinä valotan lisää näitä taustoja liittyen siihen aiempaan viikonahvioon, jossa käsittelin silloin toukokuussa näitä samoja asioita. Nyt täydennän sitä, ja on syytä muistaa, kun kuuntelee tätä viikonahviota, että valitettavasti saimme tällaista ulkoista tukea tämän aihepiirin tärkeydestä tai jopa ehkä käsittelyn näkökulman oikeellisuudesta kesällä presidentti Trumpin salamurha-hankkeen yhteydessä. Mutta jos haluat tähän paneutua ja kuunnella, niin kuuntele viikon ahvio perjantaina 18.30 tai sitten mahdollisesti Patmos Plussasta, sieltä se tulee myöskin löytymään.